Tänään mä syön koko päivän vaan J-kirjaimella alkavia tuotteita. Kaupassa käyty ja nyt mä esittelen teille, en ihan kaikkia ruokia vaan osaan, mutta kattokaa, mä tajusin. Siis mä oon sellainen ihminen, että mä oon vähän niinku kofeiini ja sitten niinku kaikki tällainen, tiedättekö te missä hiilihappoi, niin olen vähän koukussa niihin, niin mä voin juoda tänään jaffaa. Mä en näytä ihan kaikkea, mutta tänään siis syödään jääsalaattia. Mikä tää? Sitten meillä on niinku juotavaa jogurttia aamupalaksi. Mä tykkään rahkasta enemmän kuin jogurtista, niin sit mä näin, että kaupassa juotavaa jogurttia, niin mä otan mieluummin tän, koska tää on parempaa. Ehkä. En oo kyllä ikinä maistanut. Toivon, että tää on hyvää, muuten mun aamu on pilalla. Mä ajattelin, että kun tää on mun video, mun säännöt, niin mä ostin siis jakkivanukkaita. Mä aina lapsena söin jakkivanukasta, mä olin aina silleen, voiko antaa jakin jäävaa, pistä niin tämä on jakki ja se alkaa jillä, okei. Okay. Tää yksi on sellainen, että mä mietin, että saaks mä niinku tehdä tämän, mut sit mä olen miettinyt, että mitä mä niinku syön tänään, syöks mä pelkkää jogurttia tänään, jos mä en saa ottaa tätä. Eli jälkiuunileipä. Se on siis kovaa. Mä kaupas kun mä otin tämän, mä oon vaan silleen, kuuluuko sitä olla näin kovaa, mutta kai se kuuluu, jos se jälkiuunileipää. Mutta mä nyt sallin itselleni tämän, koska muuten mä syön pelkkää jogurttia tänään. Ja sit leivän päälle se jääsalaatti ja juusto, koska muuten se ei tule mitään. Siinä oli nyt osa ostoksista. Mä en spoilaa enempää, mitä kaikkea mä oon ostanut. Siellä on vielä pari semmoista snackia ja mun päivänlistä ja kaikkea. Milo on tää silleen, miksi sä heitit kaikki sun ruuat maahan? Erittäin hyvä kysymys. Tein itselleni aamupalaa. Tässä on nyt kaksi jälkiuunileipää. Leipää ilman mitään. Mä olisin voinut ottaa jotain juustolevitettä. Eli nyt tää itsin salaattikin on märkää. Ihan täydellisen kokoisia juustopalasia. Ne menee tähän koko leipään. No niin, juustoa, sitten vähän jäävuorisalaattia. Elikkä nyt jos joku on skipannut videota, niin jälkiuuni, leipä, jääsalaatti, juusto, okei. Okay. Älkää kivittäkö. Aamupalan jälkeen haluan kahvia, mutta mitä kahvia mä voin juoda? Jääkahvia. Jäitä. Arvatkaa mitä mä voin syödä. Jäätelöä. Tästä tuli hyvä päivä. Ei ku vitsi. Mä tarviin näitä jäitä vielä. No ihan sama. Ehkä meillä on vielä jäitä. Mä tarviin jäitä, koska mä teen sen jääkahvin. Jäitä ja jääteetä. Kyllä kelpaa. Ulkona ei vaan aurinko paista, niin ei oo niinku semmonen tietysti niinku kesäinen sää. Mutta... Tai mulla tulee itellä jääteestä mieleen kesä. Sen takia mä puhun tolleen. Mut no niin, cheers! On hyvä. Kovaa. Kuivaa. Jos mä muistan oikein mun äiti, ja Jerekään ei käytä siis ikinä voita. Mä oon niin tarvinnut aamupalaa. Vähän venyi ton kauppareissun takia, kun mä tajusin, että mä haluan tehdä tän video. Toi leipä on ihan hyvää, jos siinä olisi vähän jotain voita tai jotain. Tälle aamupalalle mä annan arvosanan 3/5. Tää on silleen, tää on ihan hyvä. Mä just mietin, että onks mitään jillä alkavaa hedelmää. Mikä on jakkihedelmä? Mä olisin voinut ostaa sellasen. Pyydääks semmosia? Mä en tiedä. Nyt ois vuorossa jääkahvin teko. Elikkä mä olin äsken huuhtamassa tätä kuumalla vedellä, koska jos haluu kuumempaa kahvia, niin tää kantsii niinku aina kuumalla vedellä, mutta mä en halua kuumaa kahvia, vaan kylmää kahvia. Niin nyt laitetaan tänne vettä. Paljonkohan mä haluan? Mä en tiedä, voiko se olla hyvää. Mä oon pakko saada kahviin, mun on pakko tehdä. Mutta, no katsotaan. Mä olisin siis voinut hakea myös kahvilasta. Mut ehkä mä kokeilen tehdä itse. Jos tää menee mynkään, niin sit haetaan kahvilasta ja jääkahvin. Mut kyllä mä uskon, että tää on ihan hyvää. Mä niinku aloin miettiä tätä jo silleen, että voinko mä laittaa maitoa, mut kun se on jääkahvi. Kyllä jääkahvissakin voi olla maitoa. Jos mä niinku googletan jääkahvin, niin kyllähän niissä on maitoa. Joten jos siellä nyt joku on, kuka mielensä pahoittaa mun näistä omista videoista, niin sit ehkä ei kannata katsoa.
Mut mitä mä katsoin Joonan vanhoja videoita, niin ne esimerkiksi Aakkosten mukaan, niin ne otti vaikka niinku brändinkin mukaan. Mitä ne puhuu siinä? Niin ne puhuu esimerkiksi vaikka, että eet Eloveena keksiä ja kaikkia tämmösiä, mut no on mullakin tavallaan niinku jakki vanukas, mut ei kaikki. Mut esim. Mä en tee vaikka Janssenin kiusaus, mä en tee semmoista ruokaa, koska siinä on kinkkua ja kaikkea. Et mä esimerkiksi tänään teen Jilla Alkoon pääruuan ja sit siinä on toinen lisuke, mikä alkaa Jillä, eli tota... Mä en tiedä, mitä tässä päivässä tulee. Toivottavasti nämä ruuat, mitä mä syön, on sellaisia, että mulla tulee energiaa hyviä tälleen, koska niinku, se on ihan kauheeta sitten, niinku, no joo, en tiedä. Sieltä nyt on tulossa siis kahvia. Mun on muuten ihan pakko sanoa yksi asia. Ihan vaan sillä, että jos tää tyyppi, kuka kommentoi tuon mun viime videoon mun maideihin, että kanit ei kuulu häkkiin, ei kuulukaan. Ja sit siinä oli jotain, että miksi pidät kania häkissä, niin mä en pidä mun kania häkissä. Tähän on pakko siis sanoa se, että meillä ei siis Max oo ikinä häkissä silleen, että häkki olisi kiinni, vaan meillä on häkissä sen vessa, sen heinät. Pitäisikö ne olla lattialla? Toi häkin luuppe ei oikein kiinni, mut vaikka tää ei liity tähän videoon mitenkään, mut mun on vaan pakko mainita, ettei joku oikeesti luule. Silleen, että siinä maiden alussa näkyy, kun mä annan Maxille aamupalaa ja se tulee häkistä, koska hän nukkuu häkissä. Se tykkää nukkua siellä, koska se ei ole hänelle vankila. Hänen häkki on aina auki, niin se tykkää nukkua siellä. Kissat ei saa mennä sinne, se saa olla, se on niinku sen ns. Turvapaikka, jos sitä niinku ei kiinnosta meidän kissat, niin se haluaa olla niinku rauhassa. Joo. Jääkahvi alkoi olla valmis. Tää oli hyvä tämmönen, no niin, otetaan kuppi ja tehdään meidän kahvi. Oli vaan pakko mainita tosta. Ihan oikeesti. Sitten otetaan jäitä. Mä en tiedä tykkäisin mä tässä niin paljon. Mut nyt mä juon tän kahvin ja palataan sit kun on lounasaika ja katsotaan mitä mä syön lounaaksi. Nyt ois seuraavan ruoan aika ja me mennään Mäkkäriin, koska mun kanavajäsenten Discordissa joku ehdotti, että mä voin syödä juustohampurilaisia. Niin mä menen ostaa nyt juustohamppareita. Mä voin syödä vaan juustohampurilaista. Mä ehkä otan jäätelön. Koska se alkaa. Eihän mikään muualla jillä. Eihän noikaan nyt käytännössä, kun se on Sunday, mutta eikö se ole jäätelö? Mä en ota mitään juotavaa, koska tuolla vaan fanttaa ja kokiksia tollasia. Siinä on mun jäätelö. Noi on sun. Sunkin. Kato, tulee jono. Mä syön jenkkipurukumia. Ruoja vetuttaa. Minkä kirjaimen ruokaa sä syöt tänään? Nyt ei tarvitse taas hetkeen syödä, niin palataan sit kun on taas syöminkien aika. Siis yleensä juon aina fantaa ja mä juon Jaffaa vaan silloin, tai mun tulee vaan mieleen, että silloin kun on ollut tietysti joku oksutauti, mä en tiedä voiko, tai se voi sanoa se sana, mut niin, niin silloin mä oon juonut vaan Jaffaa, mutta tota... Kyllä tää tälleenkin menee, mutta kyllä mä tykkään enemmän fantasta. Sitten... Kattokaa tätä. Täällä on jogurtti kasvii, sit oli jogurtti mansikkaa, jogurtti joku tai joku uusi, jogurtti kookos. Onpa hyvää. Ja jogurtti banaani. Nää tällaiset irtosnäksit. Näiden kilohinta oli jotain 17,90 tai jotain ihan niinku crazy, mutta kyllä näitä välillä voi ostaa. Me ostetaan, mä en tiedä mikä tää oli, joku Maria. Maria jogurtti. Niinku tää jogurtin väri on niinku tämmöstä. On näin kyllä hyviä. Kattokaa onko iso täällä. Jogurtirusina, mä en yleensä tykkää näistä. Hyvä. Nyt
Hyvä tää banaani. Mhm. Nyt mä alan tekee ruokaa. Mua jotenkin huvittaa, kun tää nyt ei oo mitenkään ihmeellinen, koska se on pelkkää jauhelihaa ja jasmiiniriisiä. Eli tällainen riisi. Mä voisin laittaa siihen jalapeenoin, koska meillä on, mut mä en haluu. Okei, elikkä jasmiiniriisiä. Mä laitan nyt riisin keittimeen, sit mä venaan en tiedä kuinka kauan ja sit me paistetaan jauhelihaa. Mulla on sellainen juttu, että mulla ei niinku oo nälkä tällä hetkellä. Mut mä nyt ajattelin, että mä nyt teen ton, koska mä nyt ostin niinku noi. Niin mulla ei sille oo mikään kauhea nälkä. Mut tää video olisi vähän tylsä, jos mä niinku en söis niinku pääruokaa. Mähän kävin Mäkkärissä, mutta... Mut jos te haluatte nähdä, niin mä voin tehdä kyllä toisenkin osan, missä mä syön jonkun toisen kirjaimen mukaan. Voitte vaikka laittaa kommentteihin, että mikä kirjain olisi seuraavaksi sitten. Niin tota, jos te tykkäätte ja tätä katsotaan, niin mä voin tehdä toisen osan. Siellä on jasmiiniriisiä, jauhelihaa ja jääsalaattia. Ja sit mä juon vähän jääteetä. Eli täällä on nyt mun gourmet-ruoka. Mä ehkä vielä syön tänään illemmalla sitä jälkiunileipää juustolla ja jääsalatilla taas. Mulla oli sitä jakkivanukastakin, mut mä oon oikeesti, mulla ei tee yhtään mieleen. Mä oon syönyt jäätelöä, mä oon syönyt ne jukurttipähkinäjutut. Mun niinku makeus overload on jo ihan silleen, että mä en nyt edes syö sitä jakkivanukasta. Mä nyt ostin sen, mutta joo, mä nyt syön tän ruoan ja... Sä maustoit tän hyvin, Jere maustoi tän. Tää on niinku hyvää. Täällä on pesukone tossa päällä ja ulkoa ei tuu enää päivävaloa, niin täällä on vähän ehkä huonompi valaistus. Mä en ala valehtelee teille, mut mä en syönyt iltapalaa. Mun ateriarytmit oli vähän silleen, tiettekö te, väärissä ajoissa. Mä hoidin aamulla vähän juoksevia asioita ja sit mä päätin, että mä kuvan tän videon, niin mä en ehtinyt mennä kauppaan heti. Niin mä söin aamupalan joskus 12. Eli yleensä mä söin aamupalan 9-10. Niin nyt ne oli tietysti mennyt silleen eteenpäin. Mä söin siis mun päivällisen jotain pari tuntia aikaisemmin, kun menin nukkumaan. Niin mulla ei ollut yhtään nälkä, niin mä menin sit vaan suoraan nukkumaan. Mä olisin voinut syödä jakkia tai jukurttia tai sitä jälkiunileipää, kun meillä siis oli kaikki nuo ainekset, mutta mä menin vaan nukkumaan. Sano tähän loppuun vielä sen, että mä siis join päivän aikana vettä, koska vettä pitää juoda pari litraa päivässä, niin mä ajattelin, että mä en laske sitä tähän, koska jos mä olisin juonut vaan jääteetä pari litraa, niin se on vähän huolestuttavaa. Ja silleen, mut muuten noudatin koko ruokavaliota, oli kyllä oikeasti aika hauskaa. Jos haluat nähdä lisää tällaisia videoita mun kanavalla, niin kommentoi alas, mitä sä haluaisit nähdä, en kenties joku seuraava kirjain tai jotain. Jos sä oot uusi kanavalla, muista tilaa kanava, se on ilmasta. Moi moi!